sarjassa Allsvenskanissa Malmön joukkueessa, jossa Raipe Helminenkin on vuosikausia pelannut silloin, kun Malmö oli, voisiko sanoa, todellisessa tulessa. Hakija täysilukuinen, Tuomo Ruutu voimakas taklaus ja sitten tulee Jarkko Ruudun erittäin voimakas taklaus myöskin. Ja tietysti tämän kentän peli perustuu myös siihen, että häiritään vastustajaa mahdollisimman paljon ylhäällä. Mikko Luoma. Ensimmäinen arvoturnaus tälle Linköpingin puolustajalle. Hän ei pelannut ensimmäisessä Slovenia-ottelussa laisinkaan ja sitten jälleen erittäin kova yhteen törmäys. Ja pikemminkin siinä käy sillä tavalla, että siinä tulee päälle ajo ja siitä tulee myöskin suomalainen rangaistus. Aika kova tilanne. Siinä nimittäin Mikelis ja Redlis törmää Tuomo Ruuduksi aiaisentaan. Nyt tulee niin pahasti kyllä suoraan päähän kohdistunut taklaus, että siitä lähtee Ruutu rangaistusvaitioon, mutta katsotaan kuinka pitkäksi aikaa.